Minä olen korkeamman tason valtias kuin Lombardi. No niin, että me tehdään jo toi kaivaa, niin nähdään se tätä. No niin. Siis varastoja minä kaivan. Minä laitan kaikki jutut jo valmiiksi. Uunia pitää olla. Ja tosiaan minulla on uusi mikki, mutta sitä ei varmaan paljon huomaa, kun tää langa on. Tää on vaan parempi minulla. Mä ehkä ostan Siberia. Onko meillä kaivosta jossakin? On, sieltä päätalolta. Ai niin joo, meillä on käynyt kaivoksella. Mutta meillä on hämmin vähän resursseja. Niin, kiva, kiva. Tiedätkö mikä tulee vihdoin kesmäkkyydessä? Ai, mikä tulee? Armorit saa siffikattua päälle, jee! Ai mä sanon, että tuli Lapia. Niin, joo, kiva. Tiedätkö mikä vihdoinkin tulee esmäkkyydessä? Lapio. XD. Aina ottanut. Se saisi tulla Terraria. Hei, kuvaankohan me kun mun FPS on 100? Kuvaan. Hei, mun FPS on 100 ja me kuvaan. Me emme ime sitä. Kuitenkin sä kävi sekaupalla isäs kävi ja vaihtaa sulle näytönohjaa. Maskua. Me kaikki on käytetty ja me menen tähän ja sit vedetään kamalla tänne sulta. Sä oot käyttänyt kaikki. Sä voit kyllä mennä tutkii sitä Minecraftiakin. Onks meillä sellainenkin? No, ihan sama me ei mene kaivamaan uutta kaivosta. Paino. Tätä kravelli on saamarissa. Niin tää on varmaan hyvä syytä sitten kaks ekaa. Kaikki mitä ekana tulee kravelli. Heti löytyi kuolli ja redstone. En mä tiedä tarvitaanko ellei mä ajattelin sitä 3x3 piston ove, mikä mä näytin. Opetin siinä yhdessä videossakin. Onko se on siitä videokin? On. Miks mä hakkaan nää kädellä, kun mä saan pikillä nää nopeemmin nää? No, tota sä sinne sun MTV tuossa tekijäoikeuksia. Mä tiedä. Kattokaa se ennen kuin mä poistan se, jos siinä on tekijäoikeuksia. Paremmat chanssit saa partnerus, hyvä myö. Tuskin varmaan, että vielä tänä vuonna saa. No ei kyllä. En tiedä. Kyllä kohta löytyy timanttia. Kyllä on semmonen kutina taas persissä vaihteeksi. On kiva hakata pikillä lehtiä täältä alas. Pohjassa vaan vetää, niin menee nopeammin kuin kreatiivis. Mitä? En kuule, jos sä kuulet mun.
Noni. Varmaan aika kivaa. Tosi. Imanttia löytyy vai? Joo, no minä jatkaan sen leikkauksen tästä ja kaikki kuuli tuolla. No ihan. Kaikki kutsuu orgas. Kolme timanttia vaan. Minä uskon, että siellä oli enemmän, mutta minä en näe. Niin, siis aina jo kolme timanttia löytyy, kun ei sitä. Näitä meidän tai muuta pistäisiä, sitä en minä tiedä. Leikkaa leikkaamista. Sitten nyt laittaa asetuksia ja laitan verhoa alas. Sitten tuon yhden jutun mä tein vasta ensi päivityksessä tähän kattoon. Koska se läpeä saa laitettua helpommin sillä lailla toisinpäin. Mm-hmm. Elikkä sinä vuoden päästä. Eikä se tulisi usein kussa. No, nyt on sun vielä toiseksi vika viikko. Mä aina poikasin, että mun rapelli roski. Minkä? Kuulettimme. Joo. Redstonea. Onkohan vitusti jätetään Redstonekin. Mikä on kaikki resurssit, mitä tulee matkalla. Jäikään mulla ironi tulla. Mikä on sitä, kun me tuun takaisin? No mulla on kuvattu myös 8 minuuttia, ehkä 2 minuuttia oli sitä siivoja. Voi ku kauan. No niin päästä pitäis lähteä jonnekin, niin ei ainakaan tuntia mitusta pitäis tehdä. Niin sun pitäis lähteä. Pitäis kehtoa tähän. Se ei jatkuu vaan mä otan ne yksin ja vielä kuvaan. Vielä on äsken mikki. Niin sun pitää mennä. Niin sun pitää mennä. Joo, jätän sut. Haiku kaivos. Kanivalla, joku se olikin laavasta tuli tuolla, no. Olihan mulla ironi. Mä voin laittaa varmaan laittaa se lyhyen palkin endisäästöön. Mitä? Mä varmaan laittaa se lyhyen palkin endisäästöön. Se lyhyen pallin. Se lyhyen pallit. Miks? En tiedä, sitten mä laitan hämää häkin silmät kiinni. Makes sense. Hämäkin silmät kannattais laittaa sinne. Eiks, onko vielä sitä potion testiä vielä? Mm. Se on kaikki potut. Jos mä oon raidekin joskus tehdä tuonne alas varmaan. Nää. Täällä äärystävästi hyttyneen, eikö siis hämähäkki huutaa. Me kerran tällä resursseja, mutta ei meillä kyllä riitä lähelle käsiä. Tehän se rataa sitten joskus toisessa jaksossa, koska näitä droneita ja kultia en kyllä ehkä saa siihen ruoja käyttää. No olipa sekin iso kaivos. Jesus fucking Christ. Yksi sieni ainakin on kasvanut joten. Sieni? Niin. No meidän sienifarmi. Onko meillä sienifarmi? No. Since fucking when? Se ei lunta voi syödä. Onko tässä jotain häkkäämistä? Mie löysin timanttia tämmöisessä junkissa. Lataamattomassa. Massive hole. Löysin ne timantti. Joo. Look at my hole. Mie otan se. Good diamond, very good diamond. K-
Kananmunakki varmaan laitetaan entisäästöihin. Mikä? Kananmunakki varmaan laitetaan entisäästöihin saipalaatikkoja. Joo. Onks mulla mitään, mitä mä tarvii siellä alhaalla? Mä teen kans pari uunia. Yksi uuni kyllä riittää. Kaks. Tällässä täällä päin. XD. Sitten dirtti ja crafting table. Voisin mä nyt lankaata. Mulla ei ole paita. Täällä on rakeli pimmätä. Mä en sulle paittaa. Mulla on housut timantissa. Oikeassakin elämässä. Jaa, noinko toi tehtiin? Toi kaklurdo, niin vaan mikä se on? Mä en ikinä ollut. Hyvällä. Pitäisikö laittaa näin timanttipöön nyt sit itse asiassa helvettiin entisäästön? Kyllä. Mä en kyllä täällä käytä, kun mä mitään timanttiikkamaisin. Mulla on 9 timanttia, eli 5 minulla 4 sillä. Tämä on aika niinku creeperin lakitaidossa seinässä. Miks minä voin laittaa blokkiin? Minä voin laittaa blokkiin, niin. Eiku aina sinä on tortsi. Toisella polulla. Ja kaakasta. Tai miks minulla on koko F3 päällä? Mä en haluu ihailemaan FPS, kun se kerrankin on vähän isompi kuin sinulla. Oi. Vitu häkkeri. Ihan non-legi tulee nyt. Hyi. Jaa, sä oot täällä. Tää sille kato päälle. Sä oot mennyt tänne asti täältä, kun kattoo minimapissa. Koko. Sulla on minimapi, häkkäästä. Jumalauta. Kyllä tässä onkin ladata minimapi. Vähän häkkäys, tää on ihan non-legit. Mä huomaan ollenkaan tätä rappukäytävää. Tää meidän... Sitten farmi on tossa meidän farmin alle. Tää on mennyt sinne farmikin. No. Joku ideas. Emme muista ikinä mitään, mitä mulla on tehty. Mä lähden tästä sitten tänne. No varmaan 9 timanttia riittää tältä kertaa. En kyllä syöny yhtään näitä, enkä joutunut käyttää uuneja. Ei flinttiä on saatavasti. Voisin kyllä tappaa nyt vähän kanoja ja tehdä vähän nuolia. Miksi stompeilta enää saa näitä höyheniä? Se on ihan hauskempaa. Miksi silloin joskus stompeilta sai höyheniä? Fuu, mä unohdin tortsit, onneks mulla on 23 tikkua ja vähän. Saanko kanoiltakin höyheniä? Sain niiltäkin, mutta kanoilta sain niin vähän höyheniä. Sitä rottenflessiä ja tukeksit. Eikä kukaan ois uskon, että ihminen syöpi zombilihaa. Zombilta hyvin. Höps. Niin höpsyä ajat. Mitä luulet, onko meidän talon alapuolella kummitusluola? Kummituksia, hui. Me ei pelkkään kummitukia. Tässä on servulakaus vähän pahemman kerran. Näin laavaa, kun rennäis ketä tuli. Tuo arvaa, mä oon otin pukeen kotiin. Minkä
vedy. Okei, okay. Me pitäis tehdä kanaformia. Miks sä tuut tänne? Se menee tästä kotiin. Mennäänkö sun äijän? Menikö me mukaan väärän suuntaan? Juu. Sä lähet jo ohitte siihen. Cool. Ruukosta. Siististi cool. Miks tehdä? Pitääkö tehdä? Mä oikein liikennöimmekä sit. Mitäs ladata kyllä se nostalgiapäkki, jossa näitä vanhoja Minecraftin ääniä. Mitä mieltä? Tässä on tehnyt sä näet? Mitä? Tonne. Ai tänne suuntaan. Tonne. Tonne. Mikäs tuo? Se on se sun kaivos. Nyt me menin kyllä ihan sekaisin. Okay. Mielenkiintoista. Eikohan niin siinä kaivoo silleen rinnan ja minun pysyhän jostain. No hei kaivaa siitä sitten toiseen suuntaan. Kiva, kiva, kiva. Palahan mulla on kuvattu. 17 minaa. Ei tässä kyllä mitään 30 minasta ja... Hienoo. Pitäis mennä syömään sitten. Kutsu mennä syödä tänne mitään. Ei kello on yksi päivällä. Ja me heräisin 12. Okei, nosta. Nukkuminen on terveellistä. Eikä noja. Eikö vaan niin ne on sinut. Vittu, jos et ikinä parittele niitä, niin me ei pysty tappamaan niitä. Ah. Ton nimi on... Ton nimi on Julle, ton nimi on... Toi. Toi on... Julle. Toi on toi, mikä toi on? Toi on Julle, toi on Julla Niina. Ukkonen melkein osuu sinuhan by the way. Ei sulla ole lähelläkään, kun mä en edes kuulu sen. No se oli tuossa, kato sulla tuohon aittaan. Ei se ollut lähellä, koska mä ei kuulu se niinku teidän rehetysääntö. Kuulu läheltä jo. Joo. Et, kyllä. Toi kyllä niinku kavas. Siinä meni kusipää homo vittu kyrpä. Jeeeh. Mä ootin vituttas. Tulkää maiskikö niitä ovia. Roomilla meni varmaan 12 puuta niin. Jesus. Jesus Christ. Onks se taas zombi vai? Kyllä oli tuolla ulkopuolella tällä kertaa. Me vähän levelillä. En mene tästä Endermanen käsissä, niitä on kyllä aika huonommin tässä sateella. Mm-hmm. On meillä muuten nuo kasvanut. Miks Endermanin ei tykkää vedä, se ei oo kivaa? Ne pelkkää uija, koska ne osaa. Koska ne kivaa uija vielä. Ui tui. Se nyt kun he osuu veteen. Mä annan nyt tohon sankoon vettä. Mä otin sankon kanssa mukaan, mutta en laittanut siihen vettä, kun menin sinne kaivamaan. Meillä on aika suuri tää. Voi vittu! Ei vaan mulla on chesti vai jotain. Sitä reppi. No niin huvittava näköinen tossa kyyreppi. Otan näin kaikki viljataan pois. Tästä nyt kun tää on täysikasvun. Se tehdään vähän leipää ja vähän harrastetta seksiä näiden kanssa. Täysikasvun, hei! Mikä tänne on kaivannut 2 blokkia alaspäin ton lumimiehen? Mie vahingossa, koska se servulla kanssa hakkasi alapuolelta 2. Hienoa. Mie sanoin, että meillä on ongelma. Hievä... Problem... Houston. Täällä meillä on hieno sisäänkäynti tänne farmille. Moi. Haluatko sä painaa nappia vai painaanko mä? Onko se paidan nappia? No meni jo. Mä oon harrastanut sitä jo ihan liikaa. Mutta heittää tavaraa pois. Oot siis jo. Mä heittää sulle vähän tavaraa, koska mun chesti on täynnä. Tos on chesti. Ai. En mä sinne näitä ruokatarpeita. Mä heittää sitten vaan näitä fitit vittuun ja... Näin on chesti. Taas siinä. Tänkkee. Mie on sitä vettä. Ollos hyvä.
Se on kyllä niin kuuli ääni. Aika koolia. Tänä... Artis. Come to papa. No. Nyt lankas kyllä taas servo vähemmän kerran. Socket fried error. Jaa, sieltä kattu, katkes netti. Ootsi sillä? Katkut netti. Ei oo sillä katkes. Ei kaatunu mulla, kun mä en ees rekonnektu täällä. En minä tii. Tää siis disconnectu. Ja nyt sä laitat mikkiä vähän kovemmalle kans. Ai mi mikkiä. Se vaan reijaa, tos nää systeemiserukset. Kivasti. Osu tohon ihan lähelle toi salama äsken. Niin, kun sä voit kuolla sinne. Se osu tohon lasille. Osu tähän lasiin kato. Mulla ruokaa. Eli ihan 20. Joku varmaan tässä raiskaa sun nettis. Mitä? Joku taas varmaan raiskaa sun nettis. Tästä minun netti. Mun yhteys on kyllä sun. Mun yhteys on kyllä aika hyvä. Ja minun veljet ja vanhemmat nukkuu. Paitsi äiti. Se siippo. Mun limited hoitus sun. Oi vittu, taas katkes. Taas katkes yhteys. Kuka tuli paikalle? Miksi sillä näkyy kaksi tyyppiä? Mitä? Tää kyllä nyt lagittaa vähän miulla tai sillä. Kun me tuli siis se tällä nyt, että 2-3 on paikalla. Apua, Hero Brine on täällä. Me kuullaan kaikki. Kivasti. Timatti. No niin, sun ääni lakii aika paha. Abdiio. Abdiio. No voi vittu. 50. Nyt se vähän taas. No ei se vissi yleisölle pitäis lakata, mutta lakiiko se sinulle pahastikin? Sinä ei. Välillä. Hei, paskatyttäret. Pitäisikö meillä lopettaa sitten jakso tähän? Haluan saa kovan. Noit 25 minuuttia, että niin mulla muutenkin katkee lentää yhteys, niin lopetetaan tähän. Mä etten kaivinas. Aha, vittu, mun kaikki... Mulla ei siitä noita koko alueen, nyt ne kaikki mun siitit lähti. Voi ihan vittu. Voi ihan vittu. Tuossa näin kyllä se tarkistaa asia. Mikä se oikea sana nyt siitä? Onko sulle honkaa? Tai kyllä nyt... Minun lyötti vaikka mikä ei mun lähellä. I'm starting to be afraid. Ai se oli tuo povimies. Kuoles nyt. Joo, ihan sama, minä lopetan täällä disconnect-ruudussa, minä pystyn siellä olemaan. Mut kumminkin. Sitten pääsen loppukuvaan haistaa. Ei kun haistaa, vituttaako. No kumminkin. Kyllä täällä kaikki siirit on. Melkein kaikki. Ja sä voisit laakemaan sun kamat ennen kuin ne despaa. Minä. Sillä me despalmaa jostain sammuttaa ton servun. Ai mitkä? No sun kamat. Mitkä kamat? Kesä... Hei, miten itse minä kuolin? Sä kuolit zombille. Ai minä en tiedä, että minä kuolin. Ei vittu nyt. Lopeta tänä laki. Yksi jos katu suojaamaan minua. Juu. Siinä on zombista vastas. Oi saatana. Täällähän on mun kamat levinnyt lattioille. Kyllä ne siitit siinä. Kyllähän miekipä laukesin aika pahasti. Nyt mie saan kumiskin ne siitit takasin. Rastit se mitten mun tärkeä tavara. Oi mun pöksyt.
Elokuva. Kultachestplate ja kaikki Neiron muut jutut on ihan paskana. On ihan viddu. Missä mun ironit on? Sait se mun ironit. Ja tuossa on. Huhhuh. No jos mä varmaan lopetetaan tää jakso vähän. Vai? Jallo! Mites opas? Mitä? No jos mä lopetetaan tää jakso vähän. No, tässä tää video päättyy nyt tähän. Joo, mutta... Se on aina se katkeille välillä. Tää kuuluu paremmin. No, muistakaa tilata ja... Tykätä ja subata ja sata varmaan se tilaus ja seurata Twitchissä, Steamissä, Twitterissä ja Facebookissa. Niin. Niin, ja se on mun moro. Hei. Nää se on moro. Sä et hyvästit. Et hyvästit.